Стой, Касин, стоп же. Mä sain kultakolikoita. Okei. Sitten lähdetään taistoon. Mä oon semmonen, mä oon sattu nimittäin semmonen, että mä pistän rikollisille vähän niinku jauhot suuhun. Jääs mä sain siltä jotakin. Mä sain näköjään. Etsimään tuolta vähän se. Täällä se on jotain, tuolta mennään. Katsotaan täältä, onko täällä ketään. Täällä ei ole ketään. Mä sain tyhjä jonkun laukun. Täällä mä ehkä tää menee sitten kiinni tavallaan tämä. Katsotaan tästä, saataanko mä soitua täällä. No, mulla kohta menee mun peli aika, mutta mä tarvitsen jotain. Nyt se ryhmi. Lähden tänne kanssa sotimaan oikein kunnolla. Ai. Antoi. Mulla ei ole mitään aseita. Mä sain ruokaa ihan selkeästi. Ja mulla on kevaali. Mulla on kevaali täällä. Jaas, mulla on kevaali nyt täällä. Väiskimään vaan kivaavilla. Katsotaan, onko tää ketään ihmisiä. Mä pääsen väiskimään niitä mun kivaavilla. Aina kyllä aikaisemmin palannut tätä, mutta mä pääsen nyt vähän tekemään kivaavilla vaan jalkia. Mä veikkaan, että mä menen tuosta lävitse. Noin. Siellä on joku merkkivalo on tuolla. Mennään tänne päin suoraan. Vaan jännittämään tätä itse. Mulla loppuu kohta aika paljon, kun mä oon pelannut. Loppuu tästä taas, vaikka tästä pelistä kyllä pitää jäädä kauppoja oikein kunnolla. On ehkä maksa tästä pelistä paljon mitään, kun mun pitäisi saada tämäkin puoli ilmoitteeksi, koska sattuu ei vaan suostu maksaa liikaa tämmöistä väiskintäpeleistä.
Sen tähän näin, sit mä tää auton tuli jotakin. Miksi täällä ei näy ketään täällä? No niin, nyt mä pääsin tosta vajalta pois. Sitä vähän, siis mä saisin taavitettua sen hengiltä. Siitä, että siinä piti vähän suunnitella sun jokaista liikkeelle.
bebekseltään ottamaan sitä kiinni. Kovikka oli hyvä. Kovikka oli hyvä. Ja vähän sinä uveltakin näkyi, mutta en antanut sen häivytä itseäni. Todella mahtava ja ei olis kummallinen peli. Erilainen kuin muut ja siitä nimi Ghost. Minäkin pääsin jopa puuttumaan zombieita ampumaan ja taisin olla jopa ammuttua lopussa. Todella mielenkiintoinen peliformaatti. Paljonko sitä pelistä pyydätte? Oliko se uusi peli? 35 euroa, kun se oli se maksimi tästä pelistä. Aamillista.